polkaisee todenteolla käyntiin vuonna 1979 Itä-Helsingissä perustettu yhtye, joka oikeasti haluaa päästä kauas ja on valmis pistämään kaiken peliin. Rock and roll! You look like a bitch girl to me. You stepped into my life from a magazine. You sounded like a bitch girl to me. You walked into my life from a record machine. Oh, bitch girl, yes, you sure make me hot. Se oli silleen vähän jotenkin bleak, tiedät sä, niinku harmaata ja ei ollut paljon tekemistä. Kerran kun mä muistan, tuli täysin niin sellaista ihmisvirtaa vastaan ja sitten mä katselin ympärille. Mä olin vähän melkein päätä pitempi kaikkea ja muutenkin niin täysin niin sateenkaaren värit päällä ja kutessa. Ja se massa meni mua vastaan ja mä olin niin tää kuvaa hyvin mikä fiilis, että mä olin niin täysin niin friikki täällä. Juoksejat toivo, et sulla on nopeammat putsit. Juoksejat toivo, ettei saa sua kiinni. Juoksejat toivo, et sulla on nopeammat putsit. Juoksejat toivo, ettei saa sua kiinni. No ei! Oli se aika ankeeta, kun täältä niin halusi pois lähteä sen takia. Se alkoi Tavastialla itse asiassa niin, että mä muistan siellä oli sellainen 3 bändin ilta, joista yksi peruutti sitten lyhyellä varoitusajalla ja joku kertoi tällaista uudesta bändistä nimeltä Hanoi Rocks. Paitsi sen niin kuin sanotaan ulkoasu, niin myös sitten se niin kuin asenne sillä tavalla, että ne olisi voinut soittaa sen ensimmäisen keikkansa Madison Square Gardenissa ihan hyvin. Katsottiin, kun me oltiin siinä 6 kuukauden aikana käyty Köljon Lallintalolla jo 3 kertaa, että mä aloin kelaa, että tääks tää nyt sitten on, että vedetään Lallintaloon loppuelämä ja tolleen. Ja... Sehän niin kuin meidän tavoitteena on, että lähdettäisiin vetämään niin kuin Suomesta ekaksi. Että niin kauan Suomesta ja Skandinaavista kuin mahdollista. Tukholmassa oli tietty paljon avoimielisempää ja kansainvälisempää. Niin siellä ei sentään tullut turpaa ulkonäön takia. Siinä me hypättiin niinku kaupunkiin, mistä niinku mä en tiennyt yhtään mitään. Iso kaupunki verrattuna niinku Helsinkiin. Ja minä ja Make ja Nasse niinku eniten hillutti niinku ja asuttiin näiden arabipakolaisten kanssa enemmän kuin niinku ruotsalaisten tyyppien kanssa. Me ylimmäkseen vaan niinku pummattiin huumeita ja viinaa paikallisilta ruotsalaisilta ja se kaikki aika, mitä meillä on niinku vapaata, niin me viedettiin se niinku treenatessa. Meillä on rockibändi ja me ollaan kadulla, meillä on mitään menetettävää. Mulla oli yksi pahvilaatikko ja tämmöinen kapsekki, missä oli kuteet ja tavarat. Ja ei ole mitään muuta, niin se oli tavallaan makea fiilis olla vapaa ja vastuuton ja ei tästä voinut mennä kuin ylöspäin sitten. Ja... Eka keikkahan on vielä täys kaos tavallaan. Sitten on nämä normaalit Svenssonit, jotka seisoi siellä, kun oli lukenut Expressionista, että täällä on joku hullu bändi tulossa ja sun muuta. Sitten kun ne tuli katsomaan, niin siellä oli sellaisia skidejä, jotka riehu kännissä lavalle, jotka oli transvestiitin näköisiä. Ja... Kyllä se niin ehkä osa diggasi, mutta suurin osa oli, että mitä tämä nyt sitten on. Ja välissä kävi niin, että
että me nukuttiin siellä treenikämpälläkin, että vahti tuli tekemään sen rundinsa ja katsomaan, niin me mentiin styrkkareikin taakse piiloon ja oltiin hiljaisia, kun se Fikkanen kanssa katsoi. Ja sitten venattiin 10 minuuttia, kun se on lähtenyt ja sitten alkoi mökä taas uudestaan ja treenit jatkuu. Mutsi oli eri mieltä, tietysti ei halunnut päästää mua kotiin, mä olin nuori lapsi. Ja sitten mä en antanut kuulua itsestäni mitään moneen kuukauteen, että niinku, kai sitä oli kaikki vähän huolissaan. Tavallaan unelma on se, että pystyy olemaan täysin oma itsensä ja tehdä mitä halus ja soittaa mitä halus. Hanoi Rocks uskalsi heittäytyä. Ensinnäkin, että ne asui Tukholmassa, joka oli jo heittäytymistä sinänsä. Ja sitten se, että ne lähti Englantiin, tehtiin joitain demoja Englannissa ja bändi muutti sinne asumaan. Revolution rock, it is a brand new rock. A bad rock, this here revolution rock. Be careful how you move. Kun me oltiin Marquee-klubilla, niin kun me saatiin kiinnitys sinne, tehtiin, niin kun me oli residenssi, pari kuukautta soitettiin joka kerran viikossa. Ja saatiin aika hyvä buzz aikaan, että se oli lehdistön, niin kuin meistä tuli niin kuin lehdistön lämpäreitä sitten, The Darlings of the Press. Se yhdistelmä, sitä musaa, mitä me tehtiin, mistä me kaikki erikseen digattiin ja mistä sitten tuli Hanoi Rocks, niin se on niinku just sitä niinku tavallaan brittihistoriaa. Että me oltiin enemmän Briteistä otettu oppia niinku bändinä musiikillisesti kuin Jenkeistä. Että niinku, et siellä tuli Motto-hupun läpi ja sieltä tuli Clash läpi. Että sieltä tuli kaikki nämä niinku brittien niiden hard-homma. Niin jollain tavalla niinku katsoi, niinku, että mitä helvettiä tää on niinku suomalaiset skidit ja ne kuulee niinku tämän koko kaivon sieltä. Niinku, että mä luulen, että silloin oli paljon tekemistä koko jutun kanssa. Kai se oli itsestään selvää, että siitä pitää tulla maailman suurin rockibändi. Se oli jotenkin itsestäänselvyys. Kun me mentiin hotelliin lentokentältä, niin hotellin aula-ovet aukesi, niin siellä oli niinku 300-400 minihameista tyttöä venaamassa. Sanoin, että nyt me ollaan veikattu täällä. Ja sitten kun mä menin mun huoneeseen, niin sen pitkän lennon jälkeen mä olin väsynyt, niin ronahdin siellä sängyllä, niin se kaapin ovi auki ja sieltä tulee pikkutyttö. Hello, Mr. Jaffa. Can I get your autograph? Mennään seuraavaksi Jenkkeihin ja runnataan siellä vuosi pari, niin sitten on iso nimi. Ja haluttiin vaan laajentaa meidän mainetta. Ja kaikkihan meillä aina kertoo, että rahat on Amerikassa. No mennään sinne hakemaan rahaa, saatana. Systeemi oli erittäin hyvin hallussa. Meillä oli hyvä lakimies, hyvä agentti, ehkä sen ajan Jenkkien paras.
agentti, jolla oli Springsteen ja kaikki muutkin. Ja paljon poweria takana. Iso levyyhtiö. Käytännössä katsoen loppuun myyty kiertue. Ja niin edelleen. Et silloin se oli siinä ikään kuin breikkauksen reunalla. Meidän eka kokemus niin nykis. Mä hellun sen Warholin kanssa sun muuta. Ja, niin siinä oli sellainen fiilis, kun siellä oli Motley Crue oli tulossa, että nyt on jotain poreilemassa. Niin että tästä niin tämä meidän juttu, että ei me ole tätä turhaan tehty. Että tässä on, niin kuin, että jengi diggaa tätä ja jengi alkaa hiffaamaan, että rock'n'rollia voi tehdä tällä tavalla. No aina me hoidettiin keikat, vaikka kuka oli missä tilanteessa, missä mielentilassa, että kamanveto oli vähän ottanut elämän kipinää pois bändistä, että se oli aika vaikea aika. Suoraan sanoen, me oltiin nistejä silloin. Me vedettiin hefoa päivittäin. Me oltiin 21 ja me oltiin rundilla ja me oltiin vedetty sitä 4 vuotta putkeen. Se oli siinä vaiheessa sellaista, että ei ollut niin kasas, että mä olin niin ajatettu vähän erilleen sillä niin kuin mä en ollut Andyn kanssa. Andy oli vähän niin kuin tuolla, niin kuin tolla ja mä olin tuolla tälleen ja Sammy ja Russell ja Nasty oli siinä niin välissä vähän ja mä olin vähän niin kuin erakoitunut ja se oli se yhteishenki ei ollut niin hyvä ja Andyllä ja Sammyllä tietty oli se, kun Sammy oli Andyn entisen tyttöystävän kanssa niin kuin yhdessä ja se nyt ei ole hyvä tilanne lainkaan niin. Moniko, että en mä tätä jaksa enää. Tavallaan en mä jaksa enää. Mä en edes jaksa katsoa tuon Andy Lärviä enää, tiedätkö, niinku. Mielettömät tekot oli menossa silloin, niinku ihan älyttömät tekot, niinku. Ja sitten niinku mulle toi Russellin kolmoset tuli tosi rankkana, niinku. Sen takia mun mielestä oli niin, että Sammykin oli miettinyt bändistä lähtöä ja siinä vaiheessa, kun Russell kuoli, niin se isku oli niin kuin liian kova, ei me pysty kestämään sitä millään. Tilanteelle ei voi mitään ja ehkä se oli jotenkin piilevä ikään kuin asia, joka sitten niin kuin vaan hajotti koko operaation. Don't you ever leave.